niin. Kokeillaan. Puoli tuntia lähtöön. Mikä on lähtöfiilis? Aika jännä. Tänäänhän on tapahtunut kaikenlaista jännittävää. Nyt ollaan ehkä menossa oikeaan junaan, koska tässä olemmehan päättäneet jo aiemmin, että luovumme minuuttiaikataulusta ja sen takia oli tietä epäselvyyttä tuosta junan lähtöajasta. Minä olin vakuuttunut siitä, että juna lähtee 19 ja jotain ja niistä minuutista ei tarvitse välittää, että riittää, kun ollaan 7 valtatieasemalla ja tuota noin. Tänään päivällä sitten kävi ilmi, että tarkistetaan nyt sitten kuitenkin sen junan lähtöaika ja sehän onkin 18.44. Eli ehditään junaan. Ehkä. No niin, näyttää siltä, että liikutaan. Mihinkä sä Antti oikein olet nyt menossa? Moskovaan. Kyllä, juna lähti kolkuttamaan, niin tässä sitä sitten kolkutellaan ensiksi vuorokausi ja sitten vähän useampi iskojen kohdassa. Ja hyttipalvelu toimii. Tuossa kävi tarjoilija, anteeksi, hyttiimältä hakemassa kohta meille kahvikuppeja. Mitäs aiot tehdä tänä iltana? No, rajaavaa tarkastuksessa varmaan menee aika paljon, mutta sen jälkeen nukkua. Hienoa. Hyvää yötä, Antti. Kiitos. Tässä sitä nyt ihmetellään. Me ollaan aika lähellä ihan pelipaikkoja Moskovan keskustassa. Takana on rakennus, joka on varmasti monelleen mieleen aivan kuvista. Enpä se kerro, mikä se on, vaan miettikää itse. Ollaan tänä aamuna käyty kävelemässä muun muassa 3 eri rautatieasemalla, kun etsittiin turistinformationia, jotta saataisiin parempi kartta Moskovasta. Ja opetettu siis toimimaan ihan nettiyhteyttä, joka on ihan eksotista tähän aikaan maailmaan. Nyt me lähdetään kohta tuonne Punaiselle torille ihmettelemään, että mitäs kaikkea sieltä löytyy. Täällä on aika kylmä. No niin, olemme Punaisella torilla ja on oikeastaan monessa mielessä aika mykistävä juttu. Tänne tuli yksi pienkone aikanaan ja Lenin lepää tuossa selkäni takana ja monta kertaa on nähnyt Yleisradion toimittajan tässä mikki kädessä kertovan jotakin Punaiselta torilta. Ja jos mietit, että mahtaako se Ladimirkin välillä käydä tuolla Kremlissä, ainakin silloin kun on vielä. Kuuleeko Helsinki? Kuuluuko? Joo, kyllä. Olemme nähneet Venäjän federaation valkoisen talon, missä Jeltsin aikanaan teki historiallisia tekojaan panssarivaunun päällä. Sen jälkeen ollaan saatu myös Ukraina-hotelli kohdalle, jonka paikasta oli pitkin päivää vähän epätietoisuutta. Ja nyt sitten ollaan palailemassa tänne Kremlin ja Pietari Suuren muiden Moskovan maamerkkien tienoille. Mitään historiallista muuta tänään ei ottanut tapahtua, mutta lähdemme kohti Genghis Khanin valtakuntaa täältä Putinin valtakunnasta. Kiitos. Tämä tällä erää Moskovasta.
Punainen tori iltavalaistuksessa. Piparkakkutalo, satukirjan kulissit ja Leninin mausoleumi. Ja itse Kreml.